onks tää joku Thor-dokumentary? Joo. Miten tää okei, tosta noin. No on tässä nyt semmonen filosofia, että mä laittaisin tähän laukkuun ne, mitkä niinku liittyy suoraan tuohon kitaraan ja sen soittamiseen. Eli mulla on niinku täällä kaikki tarvikkeet, mitä tulee olemaan. Mun pari settiä kieliä, Dunlopin 1260 settejä ja sitten on yksi 1156 setti. Ihan vaan siitä syystä, että mulla ei ole niitä enempää, mutta soitin on käynyt viime viikolla huollossa ja siihen on vaihdettu uudet kielet. Mä en muista, että koska mä olisin edes viimeksi katkonut kielen, mutta ei sitä ikinä tiedä, että milloin sekin käy. Sitten mun tietenkin hihna. Siinä on nyt tuo langaton lähetin kiinni. Sille tulee piuha. Hihnaahan ei periaatteessa suositella käy laitettavaksi samaa laukkuun kuin kitaraa, mutta mä en nyt sitä sääntöä aio noudattaa ihan tällaisista logistisista syistä. Sitten mun on tämmönen all custom made pedaalilauta, ihan konkreettinen. Ei ollut kyllä varmaan sen halvempi tehdä kuin ostaa mitään valmista tuotetta, mutta tää on kyllä hiton kompakti. Ja se menee nyt tähän laukkuun, vaikka se niin kuin ton mun filosofian mukaan on vähän epäloogista. Sitten sillä on virtalähde, tossa noin plektroja. Tästä puuttuu nyt työkalut vielä, että niitä tulee sitten ainakin noin yhdet pihdit mukaan. Ehkä jotain ruuvimesseliä, en ole ihan varma. Jos olisi ollut vähän enemmän aikaa, niin olisi tietysti voinut veistellä näitä sisuksia täältä uusiksi, että saisi nämä jotenkin fiksummin laitettua, mutta nyt ei ollut semmoista eikä kerran käymään tuolla Etolassa, että se olisi saanut sen sitten järjestettyä, mutta että ehkä tää tästä. Tuohon pitää varmaan laittaa jotain fylliä vielä, ehkä tuonne kitaran alle. Kyllä tietysti toi kaula tuossa aika tukevasti on. Sitten olisi tää Quad Cortex ja sen laukku, ja me päätettiin tuossa ihan viime tinkaa semmonen, että me ajetaankin molemmat kitarat tämän kautta. Ja sitten jos siellä ei ole kunnollista monitorointia saatavilla, niin sitten meillä on siellä lavalla ihan oikeat ämpit, niin saa vähän enemmän fiilistäkin siihen. Elikkä out 1 ja out 2. Nämä menis sitten suoraan tiskiin. Sitten tuosta sendi 1 ja sendi 2, niin nämä menee sitten tonne niihin ämppeihin, jos niitä vaan tarvitaan. Mutta jos se nyt on kunnolliset monitorit paikan päällä, niin ihan turhaa niitä on sitten pakata tai purkaa pois sieltä autosta. Mutta sen näkee sitten. Tänne laukkuun nyt ei ihan hirveästi mitään muuta mene. Mulla on täällä virtalähde. Ja siihen on toi pää tolle erillään. Ei se kyllä muuten mahtuiskaan tonne. Se menee sinne ja sen lisäksi mulla on täällä midi-piuhaa. Aika hiton pitkä letku. Tön ollut pakko vähän merkata sitä, koska tämähän hukkuu tonne lavalla aivan hiton helposti, kun tää on pitkä ja menee niinku sieltä läppäriltä, minkä on sitten rumpalin vieressä, niin tonne mun sopee tai nurkkaukseen, mikä on yleensä lavan vasemmalla puolella, johtuen siitä, että mikä vasenkätinen, niin muuten mä huutaisin näitä mun kanssasoittajien silmiin. Mutta ei tää oo ihan mitään kummaista, että midiä ja sillä on sitten varakaapeli, koska tällaista ei sata varmasti ole siellä keikkapaikalla tarjolla. Nyt on täällä matkalaukussa Quad Cortex ja sitten meidän mertsit, mitkä on tälleen värikoodattu sen mukaisesti, että onko ne naisten vai miesten paitoja. Yritin ottaa tuonne tuommoiset yleisimmät koot mukaan, eli miehillä painottuu tällä M ja L ja naisilla sitten niin kuin S ja XS. Olen ihan tyytyväinen, jos saadaan nyt vaikka 50 paitaa myytyä. Tai siinä kohtaa voisi olla ehkä niin kuin supertyytyväinen. Sitten tässä olisi tämmöinen yksi slotti vielä täytettäväksi. Tähän ajattelin laittaa nyt sitten näitä
loppuja bändikamoja ja aletaan nyt tällä standilla. Sitten olisi 5 metriä. Tämän ensisijainen käyttötarkoitus on nyt sitten siltä pieneltä pedaalilaudalta sinne quad-cortexiin. Se lauta tulee siis lavan eteen ja quad-cortexista johonkin turvaa piiloon. Se on kuitenkin parin tonnin vehe, että sitten jos joku ääli joka ottaa kaljet siihen päälle, niin siinä onkin vakuutus se yhtiölle selvittämistä. Sitten mulla on 3 metriä piuhataan ensisijaisesti sitä varten, jos langat on feilaan. Lyhyempi kaapeli, onko tämä 1,5 metriä, tämä olisi tarkoitus tulla quad-cortexin ja sitten sen ämpin väliin, että jos monitorointi otetaan siitä lavalla sillä vahvistimella, niin sitten on toi siihen. Sitten otan vielä varmuuden vuoksi jatkojohdon. Sitten minulla on toinen 5 metrin kaapeli, tämä on joku ikuisuuksien vanha ja vetty täysin oikeanoppisesti kiepille väärinpäin, niin tämä on myös höherö, mistä ei saa mitään selvää. Mutta nyt ei ole parempaakaan, joten tällä mennään. Hei, tietääks tuossa meemin, missä on ne Spider-Manit, mitkä osattaa toisiaan? Niin, mä kuvaan nyt itsestäni se selfie-kameralla ja tää GoProlla. Että tää on niinku semmonen niinku forever alone-versio siitä, että vain tosi yksinäinen tekee näin. Kertokaa sun nyt reissun pääarkkitehdit, että miten tähän tilanteeseen on niinku päädytty? Miten huonosti pitää mennä elämässä, että päädytty tähän tilanteeseen? Se on ihan helvetin vaikka. Kertokaa niinku, mitkä on niinku ne motiivit. Että minkä takia te olette alun perin sen Krisin kanssa sopineet tämän. Mistä Krisi tuli? Se laittoi meille viestiä. Ai se laittoi? Joo, 2015 varmaan, jos kysyt oikein. Skämmää. Heti alkoi skämmää. Niin. Ei, mutta siis niinku, mikä te voi niinku ajatuksena, että mitä tästä reissusta saa? Mitä tästä jää käteen? Tämä on puukattu 2 vai 3 vuotta. No niin, mitä te ajattelitte silloin? Ei mitään. Ei mitään. Me oltiin... Meillä oli palaveri, sitten meillä oli sen jälkeen 4 lonkeron palaveri, ja sitten me oltiin kännis, ja sitten lähti 1 maili. Ja sen takia me istutaan nyt tässä. Eikö tämä alun perin ollut 10 keikäreissä? Mutta sitten loppui rahat, niin piti tiputtaa. No se on ihan hyvä vaan. Anteeksi, manageri soittaa sitten. Mähän niinku jäi vaivaamaan se, että miten me niinku haetaan tältä reissulta. Elämyksiä tai eventilentässä elämysmatkat tarjoaa. No, mutta onko meillä joku tavoite siihen, että mitä niinku seuraa tämän reissun jälkeen? Että tuleeko meille jotain niinku kontakteja sieltä? Eiköhän tää on vaan 1 lätkä CVC lisää ja... 1 kannu. Viivan rypyreiksi. Tässähän tää meikä vuoden ainoa lomalla. Pakko grindaa. Oli se keikka missä vaan. Booms or die. Booms or die ja grindi jatkuu. No mut miksei grindata niinku kotimaassa? No, monta keikkaa kuukausi. Fair ei. Point. Niin, fair point. Ei oo helppo. Onks vaan niinku mun tehtävä? No... Ei. Ei kotimaa helppo. Joo. On siinä ollut haastanut siinä. Henkka Erkka laitanut kamerata siitä. Ja se oli hyvä mallisuoritus kyllä. Arvas meni hyvää päivää. Arvas oli kyllä hyvää näköistä. Eihän tuu. Please know that you can only board when you want to be speed called out. We wish you only be ready for boarding here at gate number 28. Onpa tässä tilat. Mitkä on fiilikset? Tää on vähän liiankin helppoa, eiköhän tässä kohti vielä joku vituikko. No, ehkä tää lennon myöhässä oleminen on jo semmonen. Seuraavalle keretään teille. Sitten ollaan vasta minuutin myöhässä. Ei paha, se hätta kiinni. Se on kyllä.
Niin. Nyt vaan juonut vettä. Mä räjään. Juho, jännittääkö, että kerkeätkö lennolle? Vähän kuumottelee. Mutta ei tohtaa. Budapest. Joo, elikäs tässähän nyt on käynyt niin, että meikäläisen kitara on jäänyt tonne Münchenin kentälle ja myöhän ollaan iloisesti saavuttu tänne Budapestiin. Ollaan itse asiassa nyt täällä hotellissa, missä on aika tämmönen kosteahko huoneilma. Yritetään sen kanssa selvitä. Kitarasta on sen verran tietoa, että se on ehkä löydetty sieltä Saksan päästä ja se oltais toimittamassa meille tänne huomenna aamulla ensimmäisellä lennolla. Just ehkä tässä paskinta on se, että meikä kun on vasen kätinen, niin korvaavien instrumenttien löytäminen ei olekaan mikään helpoin tehtävä. Remember, we went to Serbia. Yeah. And we didn't know you need an invite. We didn't have. And in the border, it was a fucking hassle. So we made it. We made it. But they checked it, like we went to the border office to see who we are, and they checked our Facebook, the band page, that you actually have the shows. And they called one of the venues, are these guys really coming? And they asked them, the first show of the Serbia, to ask them to make an invitation to the customs that invite these people to your venue. So then we are good. And they, after 15 minutes, they sent an email where they invite us to the Serbia and then we were cool. But they wanted one CD. So good news, I found the lead agent for the Lost and Found department. Yeah. Now please go down, there is this mini boot desk down there, you will see, mini boot, exactly. Yeah. One of our colleagues will come out of the door and get you inside. Yeah. Okay. Thank you. Yes? Welcome. Are you the lead agent? No speaking English. Okay. One eternity later. Sala tu lajdom ša. Igen. Yes. Ja, azt meg tudod kérdezni tőle, hogy jegyzőkönyvet vette föl? Mert akkor a pultnál. Mert valahogy volt. Igen. Meg tudod kérdezni, hogy jegyzőkönyvet vette föl, mert ez rush. Do you have any report about this missing item? Yes. Yes. Van neki. Jó, hát akkor, oké. Köszönöm szépen. To the colleagues, please. Ei saatana! Hurraa! Ei vittu! Kyllä! Kyykkö poikka! Näitä niinku sijainnista ainakaan on valittu. Ollaan muuten käännössä alas kamojen kanssa. Ropo. Siellä on. Siinä! Ei saatana. Virta lähde hetkellisesti hukassa. Mä veikkaan, että mä heitin sen tänne reppuun tossa tänä aamulla. Niin mä sen repun laitan. Tän takia on aika oleellista se, että kamat on niinku loogisilla paikoillaan pakattu. Rumpumaailmasta hyvää päivää. Aina renttalikamat aina. Hienoja juttuja ja kiva, että toimitetaan paikan päälle, mutta
No ekanahan tässä mattohan ei tarvi säätäkseen vetää Jesarilla umpeen, niin mitä sitä, mutta se ei sitä, jos siellä ei ole puoletkaan matosta jäljellä, niin mitä sitä niinku... mitä sitä nyt sit, kyllä se vähän, hei, piku ujo, rätinä löytyy, no ei se mitään, me ollaan kuitenkin bassarikalvon puolesta, niin me ollaan jatsikeikalle menossa, näitähän yleensä näkee jollain humppapäätillä, tämmösiä yksikunnuskalvoja, siihen kun yhden kerran polkaisen, niin se hujahtaa läpi. No, tuolta saattaa vähän puttua ruuvia ja haitsukluust sit jotain. Muutama ruuvit näköjään irti tälleen näin Tomista. Ja standithan pysyy tietysti Jesarilla ylhäällä, että niin. On mä kunnossa. Näin. Erkä on aika hassalta tästä, kun puhutaan Ultramaiden ja sit se on siellä ylhäällä. Vähän välillä tolleen. Here comes the Batman. Se on enemmän mieleen toi Tarsormusverosta Gimli tällä hetkellä. Niin, sitten on vielä tuo valo. Niin. Vähän porista. Ei siinä. Keikka soitettu. 1/5. Se Romania. 1/5. Kiva saa pelit, että onko tää ennen mennä. Näin, tää nyt pystyssä. Tää on ollut pystyssä. Mm. Pystys. Sinä sitten pitäis perinteisesti ottaa kuvaa. No niin, vittu, unohin taas. Pauhilla nimittäin. What's up? Juha, minnes me ollaan menossa? Olisiko Arad? Todennäköisesti. Olisiko? Taitaa sanoa. Soundcheck oli... Mitä vielä? 17.30. Joo. Ja sit meillä on tänään kaverina joku italialainen. Tehdäänkö on kaukaa kummi? Joo. Jota hardcorea, että se oli olemassa tää punkki. Joo. Tuo se. Italialaiset vuosia. Tästä on tämmönen sandwichi meikä jää keskelle. Meillä on ilmainen punkku, jos se toimisi tälle. Täytyy kokeilla sua. Perinteisesti, että onko meillä kaukosäädin siinä? No eihän niin yleensä. Mä oon kertaakaan ollut reissus, missä minä olen ollut mukana. Että oltais menty ekana tänne kämpille. Ja ollut tässä aikaa. Ei varmaan koskaan tähän luksusta. Hello. How are you? Ciao. Hi. Hello. Hi. Please go in. Bye. Yeah. Ciao. Ciao. 5 minutes, we are finished. No problem. Let's go inside. Oh. Vähän pienen näköinen rumpuraisari. Kaapit tulee tänään. Tää on tuo vittu. It's okay? Yeah, we need the cabinets today. Cabinets? Yeah, okay. Paitsi. Tostahan sä saat keskelle. Ei. Tosta ei kitara ja laulut niin, ja taustana. Niin. Kaiken järjen mukaan täältä pitäisi tulla ääntä.
kunnossa. Penkki myötä. Stand by. Tässä pieni tech talk. Elikäs nytten meikältä menee langattomasti tuohon pirittimeen. Sieltä tullaan Quad Cortexin input ykköseen. Elikkä näytöltä katsottuen helvetti kuin vaikeaa tehdä tää kitara kädessä tähän. Ja tässä on vahvistemallinnus kokonaisena. Sitten meillä on tossa kaappimallinnuksen jälkeen on niinku efektilinkki. Sitten tulee tohon outputtiin. Ja sieltä lähtee sitten tähän 5150 tai 6505 efektilinkin paluuseen. Ja monitorointi tulee tän kautta. Tässä nyt semmonen setback oli, että eihän tässä niinku on mitään volumesäätöä tän loopin efektilenkissä, eli se tulee käytännössä niin täysiä kuin mitä toi kaapi pystyy soittamaan, eli sitten täällä on kyllä monipoikia, että soittaa. Quad Cortexin päällä pitää laittaa miinus 35 dB, että tästä on järkevää volumea, katsotaan miten se tulee olemaan soittaa. What do you say? Cheers. Narok. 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 Yeah.